taas hukannut avaimensa. Ja nyt se taas pelkää, että sen kissa siellä sisällä kuolee nälkään. Onneksi sankari Seppo rientää pelastamaan kissaparampulasta. Tässä on se rappu. Ota sä nämä avaimet ja ota taskulamppukin, kun siellä on sähköt poikki. Missähän se Sebastian oikein luuraa, kun se vanha rouva soitti hänelle ensin? Hei, eiks niillä ollut Kimmo ja Esan kanssa joku kiireellinen meno? Hyvin se Sebastian on saanut ne pojat toimimaan. Joo, ja hyvin ne hoitaa ne uudet asunnotkin. Sebastianissa on kyllä aina ollut johtaja-aineesta. Joo, mun täytyy nyt lähteä. Mutta älä sä sitten pökerry, jos se ikoni osoittautuu hirveän vanhaksi ja arvokkaaksi. Eihän täällä ole mitään, vaikka se mummon piti olla miljonääri. Meillä on se, mitä varten me tultiin tänne. Lähdetään vetää täältä. Älä isottele. Joku tulee. Lauta, me jäädään kiinni.